Albert Järviselle ensikosketuksen kitaransoittoon antoi hänen oma äitinsä. No mä en hankkinut ekaa kitaraa, tai mä en oikeastaan muista sitä kuvioa, mutta Mutsi 58 toi kitara himaa. Sitä sitten niinku rupesi, kun siitä lähti ääniä, niin sitä rupesi niinku 8-vuotiaan tai 9-vuotiaan, en mä muista ihan tarkkaan niinku innolla rämpläilemään. Ja sitten Mutsi soitteli ja opetteli itse sillä soittelemaan. Ja mä sitten, kun se soitteli siinä ja laulani, niin mä siinä sivussa sitten rupesin kanssa, että näytäisi miten toi menee. Ja opettelin ensimmäinen biisi, minkä mä opin, niin oli Emma. Sen mä muistan kyllä. Ja sen jälkeen se oli semmoinen, mulla on vieläkin se Egmont. Semmoinen, missä on kielet 10 sentin korkeudella, että sillä oli suunnilleen mahdoton soittaa. Sitten kun mä opin soittamaan tällä niin kuin jotain biisejä, niin sitten mä halusin, niin kuin, että nyt pitää ostaa parempia kunnon kitaran. Mä hiffasin, että sille ei voi soittaa. Mä menin sitten Iivan Putilinin klassisille tunneille, jossa mä vietin 2-3 vuotta. Vajaa 3 vuotta. Sitten mä sain tekniikan, yhdeltä kaverilta lainaksi tekniikan maailman ohjeiden mukaan tehdyn sähkökitaran. Joo. Jota mä soitin sitten radion läpi. Ja kuuntelin näitä 8 kärjessä sun muita. Se oli tää 60-luvun alkuun. Ensimmäisen oikein sähkiksen Gretsch Country Gentleman niin mä sain 65. Mä olin 10 kuukautta tupparissa ja niillä duuneilla sitten. Tienasin ekan kitarani sitten. Mut kyllä mä kävin sen, niin kun, että mä menin duuniin ja otin Mutsi tuli takaamaan ja osamaksulla. 980 maksoi siihen aikaan. Sitten treenattiin Shadowsit ensin ja sitten tuli Blues Breakers ja tää John Mayall featuring Eric Clapton ja siitä alkoi blues boomi ja sen niinku sit oikein lopullisesti. Sitä ennen mä olin kyllä kuullut Yardbirdsiin, mutta en mä silleen kiinnittänyt huomioon, että siinä niinku joku kitaristi. Se oli mulle niinku bändiä, mä Venturesta ja mulla oli yhä kaverilla oli kaikki Shadowsit ja Ventures-levyt. Niitä mä sitten kelailin himassa ja tsekkasin, mut sit tää Blues Breakers juttu. Nimenomaan sen, että siitä niin kuin lähti. Sitten mä rupesin ottaa vasta selville, että kun mä katsoin säveltäjiä, että ketäs nää kundit on. Ja sieltä löytyi sit nää Freddie Kingit, sun muut BB Kingit. Tietysti ne niin kuin, muuta kuin levyliikkeisiä, että onks tämmösiä. Hyvin vähän täällä oli, mutta sitten löytyi kavereita, jotka oli saanut niitä Englannista sun muualta. Ensimmäinen bändi oli, mihin mä menin, niin taisi olla Unity. Mutta siitä mut erotettiin, koska oli yksi tyrkkäri vaan, ja jos oli kaksi kitaristia, niin se särki se yksi tyrkkäri niin paljon, että mut siirrettiin raudasosastolle, niin siitä tulee jo heti ne ensimmäiset potkut. Blues-aikakaudellaan Albert Järvinen teki yhteistyötä myöskin Eddie Boydin kanssa. No se tapahtui jotenkin sillä lailla, että se oli paljon myöhemmin, se oli vuonna 70 vasta. Eddie Boyd muutti Suomeen ja sitten sillä oli keikkoja täällä ja sitten sen piti hommaa taustabändi tai joku hommas taustabändiä, mutta mua pyydettiin sitten soittaa siihen. Se on semmoinen, se on esimerkiksi Peter Greenin kanssa tehnyt, Fleetwood Macin kanssa tehnyt LP:tä Englannissa, mutta nyt sitten se muutti Suomeen, kun se hiffasi, että ei se kylmyyttä pelännyt, koska Chicagossa oli jo, siellä on ihan samanlainen ilmasto. Mutta täällä ei ollut rasismia, niin se muutti tänne sitten. Mutta sitten mä soiteltiin keikkoja silloin tällöin, niin kuin aina sitten se sanoi, että ihan okei meininki. Sitten se niin pyysi, niin, että siinä oli, en mä muista, siinä oli Österbergin Ronja oli rummus, mutta en muista, kuka se basisti oli siinä. Tapsa jotain. Ja sitten marraskuussa 70 me lähdettiin. Se pyysi, että lähdetäänkö Euroopan rundille. Niin, hänellä on Euroopan rundi, että lähdetään sitten messiin. Me oltiin kuukausi. Kierrettiin Tanska, Saksa, Ranska, Sveitsi, Italia. Kuukausi oltiin siellä ja pohjalta keikka per päivä. Sitten tuli Kalevala ja siitä on yksi versio oikea ja se on tää Tremu ja Lido tuli oven taakse. Niin että ne oli jostain kuulunut, että tämmönen kitaristi on. Niin tää Eddie Boydin juttu oli muuten sen jälkeen vasta, kun Kalevala oli ollut. Kalevala taisi olla 2 kertaa niin kuin mun aikana. Se oli 69 oikeastaan, kun aloitettiin Kalevalassa. No, noin vuodet nyt ei niin tärkeitä sitten niin kauan. Et muistellaan nyt niin joskus silloin. Niin ne käveli oven taakse ja kysyi, että
Me ollaan kuultu, että sä oot hyvä kitaristi, että oot se bändi, että meillä olisi tossa kämppä, että mennään treeniksi. Ja... Niin. Sitten mä sanoin, että mä pelästin, että mitä saatana hirmuja täällä oven takana. Ja... Sitten Remu uusi sieltä Lido selän takaa, että Lido vielä länkytti siihen aikaan todella sujuvasti. Ja, että bändiin. Remu uusi, että etsä kun tuu meidät sisään, että mitä mä teen, mulla on mutsia faija täällä näyttäneen. Ja pelästyy kuolleeksi, kun näkee tämmösiä murhamiehiä. No siinä sovittiin kuitenkin treenipäivä, että mennään silloin treenaan. Ja siitä alkoi Kalevala sitten. Ja... Sitten me soitettiin, sitten tuli siinä, siihen bändiin tuli sitten vielä Forsman ja Affi, joka soittaa Sielun velissä, ja Francis Loop, joka ei nyt taida soittaa missään, tekee jotain muita hommia. Ja... Mä soitettiin ensimmäisessä Ruisrockissa. Se oli vanhoja standardeja niin pohjalta bluesille ja Johnny B. Goode. Ja... Siis se oli rockibändi? Se oli rock'n'roll ja rhythm and blues ja ränttätänttäbändi. Kaikkea mahdollista, mitä mieleen tuli. Kaikki, mitä oltiin kuunneltu. Voi olla jotain bootleg-nauhoituksia, mutta ei kyllä mitään. Ei mitään levytyksiä. Ensimmäinen levytys, mitä mä tein, niin oli 69 St. Louis Blues Raittisen Eeron LP:lle. Mä soitin yhden soolon DDT Jatsbändin kanssa. Sen jälkeen oli sitten jotain näitä Boydin juttuja ja jotain, mulla oli Konkapot, oli yksi semmonen jami-bändi ja sitten oli jotain ihan niinku pohjalta niinku jammailuja, koska silloin oli tää Bermudan kolmio niinku täällä stadissa toi Natsa ja sitten oli uusi ylioppilastalo ja vanha ylioppilastalo. Ja nyt siellä sitten oli niinku jami Natsalla maanantaisin ja muinopäivinä sitten viikonloppuisin oli tuolla ylioppilastalon pikkuklubeissa ja sitten vanhalla ylioppilastalolla. Nyt siellä kun oli joku bändi keikalla, niin sitten keikan jälkeen kaikki jätket jammaamaan sinne, niin Lave Lindholmit ja Janne Ödnerit ja Kalahande, joka on manageri nykyään ja tuo näitä blues-jätkiä jenkeistä. Ja meitä oli semmoinen rupusakki, joka kiersi paikasta toiseen. Siellä oli Forsman ja Aftet ja kaikki. Jammailtiin ja sitten pärähti tämä Hurrikaanis-kuvio käynti. Muistaakseni toukokuun 31. päivä, kun oli ensimmäinen keikka vanhalla. Se oli 70-71. Uuden vuoden aattona, kun niillä oli eka keikka. Silloin oli Ile Kallion kitarassa, mutta sitten Ile lähti Espanjaan silloin toukokuussa lomalle ja se lähti sieltä kortin, että hän eroaa bändistä. Niin mä lähdin 75 kesällä ja menin suoraan maan jäsenpavelle ja sanoin, että nyt mä oon ottanut potkut niin kuin, tai eronnut Hurrikaaniksi, koska se mua rupes hitsaa se musa, niin kuin, että et jotain muuta kuin suoraan rockerolli, koska mä olin ja rytmän bluesia. Mä olin veivannut sitä ammatikseni jo siinä vaiheessa 8 vuotta. Niin, että mä ajattelin, että nyt jotain muuta, koska mä kuuntelin koko 70-luvun alun. Siellä oli kaiken maailman Harvey Mandelit ja siis musiikkimaku niin kuin rupesi kasvamaan. Sitä oli vähän yli 20 ja sitten kun Hurrikaanista teki keikkoja pohjalta 5 viikossa, ne rahaa oli taskussa aika paljon, kun tuli keikkorunnilta, ei siellä kerennyt törsäilee. Niin. Sitten ei muuta kuin levykauppaa ja kaikki mahdolliset ihmeelliset levyt, mitä siihen aikaan oli, niin kokoelmia vaan. Ja musiikkimaku rupesi laajenemaan, niin sitten oli pakko, niin kuin, että nyt on soitettava jotain muuta. Ja sitten kun mä tein, sitten Remu taas sai jonkun lomajutun. Ja sitten mä asuin Remulla, kun Remu kysyi, että kuka mun kämppää pitää. Mä sitten asuin Remulla. Silloinhan mä tein sitten soolo-LP:n Raidonin. Ja se oli 70, olisiko mä aloittanut sen 73, olisiko se 74 ilmestynyt sitten ennen. Se oli niin kuin kai Rock and Roll All Night Longin ja tämän Roadrunnerin välissä. Ja silloin mä tapasin Maijasen Paven ja mä hiffasin, niin että siinä on niin kuin tommonen semmonen samanhenkinen kundi, niin että niin kuin minä, niin että toi musiikkimaku on niin kuin, että ei yhtä vaan, niin että vähän muutakin kuin 3 sointua. Yhteistyö Pave Maijasen kanssa johti yhtyeeseen, joka alkujaan käytti nimeä Albert Järvinen Royals. Joo, sitten tuli joo ja se laitettiin ihan sen takia, että mulla oli sitä nimeä niin kuin siinä vaiheessa sen verran enemmän oli kaiken maailman näitä tilastoja, niin siellä oli sitten nimi ykkösenä. No se siitä, mutta se laitettiin ensin, niin Albert Järvinen Royals, mutta ihan valmis suunnitelma oli, että kun bändi saa nimeä, niin se muutetaan pelkäksi Royalsiksi, mikä tapahtuikin. Hiffattiin heti, niin eihän me treenattu kuin kuukausi sitä ja sitten mentiin studioon. Kuukausi 2, korkeintaan 2 kuukautta ja sitten studioon. Ja
tosta lähdetään menee. Ja sitä, se oli niinku vahinko vaan, että se oli liian aikaisin. Se oli ehkä se niinku väärää musaa, väärää aikaa. Että silloin alkoi kova toi punk-buumi ja meillä oli sitten vähän liian hienoa ja hienosteltu. Vaikka se oli kyllä ihan, jos tänä päivänä kuuntelee ja jos se tehtäisiin nyt uudestaan, niin, niin se ei toiminut. Just se oli, niin se musa ei ollutkaan. Niin, tai mitä helvettiä, etteikö tämä olekaan Hurrikaanista. Tuli se fiilis, että jengi vettäisi, niin että mä soitan nyt sitten, kun mä lähden Hurrikaanista, niin mä sit soitan Hurrikaanista edelleen tai rockerollia, mutta seinähän se oli se juttu just, että mä halusin soittaa jotain muuta. Enemmän sointuja ja kauniimpia melodioita, ei pelkkää huutoa ja mäiskettä, mikä on ihan ok musaa, ei sitäkään, no ei kukaan jaksa ojaa kaivaa niin kuin sanotaan, niin kuin koko, kyllä jotkut tekee sitä koko ikäisen, mutta siihen pitää olla sitten niinku suhtautunut, okei, tää on makeeta, mutta musta ei ollut kiva niinku yhtään samaa veivaa. Niin tää Royals niinku aukasi uusia uria mulle, että se oli niinku mulle ihan semmonen tosi läsäys. Vaikka oli, lähettihän me ihan, onhan siellä ihan ränttätänttä ja sun muuta, ja, mut se oli puolis. Mut jos sit mennään seuraavaan LPC Auttiin, niin se olikin sit jo ihan sävelletty kamaa. Sit mentiin ihan eri osastolle jo kokonaan. Järvisen ja Maijasen lisäksi kolmas mies Royals-yhtyeessä oli rumpali Ippe Kätkä. Se on Maijasen idea. Se oli nähnyt sen Kirkan bändissä jossain. Niin kuin, että. Ja Pave tietysti niin kuin tämmöisenä suoraselkaisena ihmisenä niin kuin ihaili sitä Ipen, kun se oli suoraselkaisena soittanut sitä rumpusettia ja aika hyvä. Mäiski oli lähtenyt, niin sanoi, että siellä on rumpalin, että ei muuta kuin. No siihen aikaan ajateltiin vielä niin, että se pitää saada niin kuin Helsinkiin. Mutta kyllä se toimi ihan hyvin, että se oli siellä Tampereella, mutta jengi ei vaan koskaan ottanut Royalta. Meillä oli semmoinen kyllä ihan oma jengi, joka on niinku pohjalta saattoi Vaasasta lähteä Kuusamoon katsoa meidän keikkaa. Et se oli niinku semmoinen dikkaribändi, mutta sitten se kaatui niinku sisäisiin ja taloudellisiin juttuihin saa aikansa elettyään. Niin, jotain Royalsia. Mä tietysti tykkään haista. Hai on mulle semmoinen niinku kova räväytys, mutta siellä on Autilla on parempiakin, tai en mä tiedä parempia, mutta semmoisia biisejä, mitkä kolahtaa, niin jo nimeltään, niin toi More is what you'll give, more is what you'll get. Albert Järvinen teki yhteistyötä myöskin englantilaisen muusikon Nick Lowen kanssa. Nick Lowe, mä tapasin lentokentällä, se nimittäin soitti. Sillä ilmestyi, se tiesi, että se oli tehnyt LP:stä, se tiesi ilmestymispäivän. Ja sitten siellä oli kauhean säpinä niin kuulemma Lontoossa. Ne oli järkännyt jotain pohjalta niin kuin Pink Floyd-meininkiä, että sieltä lentää taivaalla. Mutta ei nyt sikoja, mutta jotain muuta oli mennyt taivaalla ja näissä tubeissa. Eli mitä näin, että niissä oli undergroundeissa oli sitten niin kuin kaiken maailman mainoksia. Ja se halusi pois sitten, niin siihen, se oli kahden viikon semmoinen mainospaukku. Ajateltiin, että kerran läväytetään. Koska niillä ilmeisesti oli tullut jotain levyyhtiölle ylimääräistä rahaa. Sehän oli aika kovaa meininkiä siihen aikaan niillä siellä. Tämä Riviera oli järjestänyt näitä juttuja, missä oli Elvis Costellot ja nämä muut messissä. Se oli tämä yksi nimeltä mainitsematon levyyhtiö, joka sitten pyöritti tätä kuvioon. Niin ne sitten mietti, että mitä voisi silloin tehdä, ja ne oli kuullut jo aikoja sitten, sitä ennen, niin tämän kuuluisen Roadrunnerin, ja oli seonnut siihen hirveeseen imuun, mikä siinä oli. Ja kuka tämä kitaristi on oikein, ja Feel Goodit oli käynyt Suomessa, ja mä rundasin niiden messissä, ja mä kävin Riutalla vielä, se oli niiden eka keikka, mä olin roudaamassa niitä siellä. Dr. Feel Goodin? Joo. Oliko Vilkko silloin vielä mukana? Vilkko oli silloin, ja mä ihan sen takia halusin sinne messi, eka LP. Mä halusin messiä katsoa, että millainen se on livenä, ja kyllähän se olikin ihan niinku täyttö. Kypällä mentiin koko ajan, ja se oli tosi energiaa. Ja no sit Nick oli saanut tältä Rivieralta ehdotuksen, että mennään Suomeen ja katsotaan, että mikä jätkä se oikein on, se Järvinen. Ja joo. Oli soittanut Love Recordsiin ja kysynyt, että onko mahdollista, että onko siellä studio, että saisiko studioon pariksi viikoksi. Ja me tullaan täältä näin. Sitten ne tuli pohjalta niin kuin tupakat ja viinat kassissa. Ja se oli mielenkiintoinen tapaus siinä mielessä, että siinä tuli sitten käyty Englannissa ja sitten Elvis Costello tuli tänne. Sen kanssa mä soittelin muutamilla keikoilla just tätä In the Heart of the City-kappaletta. Ja Albert Järvinen hän oli ehdolla myöskin Dr. Feelgood-yhtyeen kitaristiksi.
Se oli se tarina, että Riviera sanoi, että siellä on semmoinen kitaristi, että kannattaisi harkita niinku kitaristiksi Phil Goodiin, mutta sitten näiden työlupien ja sun muiden hässäköiden jälkeen jätkät pääty siihen, että ei, kyllä se pitää olla englantilainen. Ja kai ne oli kokeillut siellä sitten satoja, niin kuin siellä on tapana kokeilla kitaristeja. Vuonna 1979 Järvisen seuraava yhtye oli Hurriganes. Ilellä oli mielessä Dogs, mä tiesin sen, koska mä olin sitten täällä pääkaupunkikuvioissa, liikuin Penliin kanssa ja tuolla yössä kun hiipiin, niin siellä kuulee kaikenmoista ja mä kuulin tästä, että Ile on kasaamassa nyt. Ja, tai siis suoraan sanoen, että sekin oli kyllästynyt ehkä siihen. Joo. Ja niillä oli, nyt mennään tässä niin omalla maineellaan. Sekin kaatui samalla kuin Royals, niin että ehkä sekin oli liian hyvää. Pitää olla sitä karismaa niin kuin Remulla, jos ottaa ryminäosastoa. Niin, että siihen ei riitä pelkkä niin kuin hienostelu ja soittotaito, että siinä pitää mennä sitten perkele. No sitten Remu vaan, ne vaan sopi keskenään ja Ile lähtee silloin ja mä menen sitten tilalle. Ja mikä siinä, mä olin soitellut Penliissä ja Dave, senkin mä sain tietää sitten myöhemmin, että Dave oli niin kuin ajatellut, niin että tämä bändi nyt on elänyt, se oli 1,5 vuotta siinä, mutta siinä vaiheessa olisi tullut sitten syksyllä kasaan, että tämä tapahtuu joskus kesällä, niin se Dave oli ajatellut, niin että Penliin pannaan syksyllä sitten pillit pussiin. Ja, niin että se tapahtui niin kuin kaikki niin kuin taas kohdalleen siinä kohtaa. Joo, siitä treeneihin ja lavalle pohjalta. Tehtiin Jailbirdille peli, tuommoisen ihan väli-LP, mitä mä en suostu edes nykyään kuuntelemaan. Onhan siinä on hyviä biisejä, mutta mä viitin kuunnella sitä. Tässä sen jälkeen tehtiin 10/80, mikä on mun mielestä kovin Hurrikaanis LP. Sieltä toimii kaikki biisit. Se tehtiin niin hyvä studiossa, niin hyvillä fiiliksillä, että sieltä toimii. Hurrikaanis teki myös yhden singlen M.A. Nummisen kanssa. Emmalla oli biisi ja se ajatteli, että siihen ei käy mikään muu bändi kuin Hurrikaani. Se oli niin kuin, se otettiin siltä pohjalta ja tiedeli, että tämä on underground-meininki. Joo, no sitä se varmasti oli. Hurrikaanis goes underground, sitä se oli. Albert Järvinen oli mukana myös yhden singlen tehneessä kokoonpanossa Bad Boys Club. Sehän oli ihan semmoinen, niin kuin, että mentiin studioon, tehtiin levy ja vedettiin sitten niin kuin pellit ja siitä mä en, sitä mä en edes suoraan sanoen muista koko juttu. Se oli niinku Madon idea ja silloin kun tuli siellä Sleepareissa käytyy se 82. Mä olin vuoden Sleepareissa 81 ja 82 käytiin Riossa. Ja joo, Riossa. Me oltiin 6 viikkoa Riossa. Ensin lennettiin tuosta New Yorkiin, oltiin 4 päivää Nykissä ja sitten 6 viikkoa Riossa ja katsottiin festivaalit. Kyllä se aika hulabalauta oli se meininkin, että 1988 Albert Järvinen teki todella vahvan paluun albumillaan Brain Damage or Still Alive, ja mukaan tuolle levylle tuli myöskin kaima Albert King. No ei se ollut kyllä helppo. Me ensin kyllä metsästettiin sitä tuolta pitkin, niin kuin, että mistä me saatiin, no Oslosta me se löydettiin ensin, ja sieltä neuvoteltiin sitten managerin kanssa, että no se selvitti, että katsotaan sitten Suomessa. Ja sit täällä kun se tuli, niin sehän oli kauhea myrsky ollut merellä ja se ei ollut nukkunut ollenkaan. Se oli ihan kuin persiin, se ammuttui karhu ja se meni suoraan sitten, että hän menee hotelliin nukkumaan. Ja manageri ilmoitti, että tulkaa iltapäivällä. Ja sitten mentiin sinne, näytettiin vähän, juteltiin. No ensin se ilmoitti, että hän soittaa vaan Albert Kingin levyillä ja hän ei tule niin kuin tekee Albert Kingin keikkoja ja hän on Albert King ja se siitä. Mutta muusta voidaan jutella, mutta ei mistään levyteosta. No sitten ruvettiin kaivaa vanhoja kuvia ja näytettiin vähän niin, että muistatko, että tässä on tavattu vuonna 80 ja silloin niin mun edellinen vaimoni oli raskaana ja sitten keikan jälkeen Helsingin klubille mennessä niin Albert King koski sitten aiku vatsaa ja sanoi, että I know it's a boy and remember I'm the godfather of the son. Ja siitä oli sitten kuvia, mä tästä pojasta näiden kuvia sitten Silaksesta. Sitten rupesi lämpeneen sille jutulle ja soitettiin vähän matskua, mitä meillä oli tuosta LPltä, niin kuin, että
nyt voisit se vähän kuunnella, että mitä me nyt ollaan kuitenkin. Sitten sä oot okei, tänne tänne. Sitten oli semmoinen versio tästä biisistä, Don't Lie to Me, minkä sä sitten tuohon LP:lle tekin, niin se kuunteli, missä, mihin mä olin soittanut skitat. Ja se kuunteli sen ja sitten sanoin, niin kun sä otti ne luurit hitaasti päästä ja sanoin, että mihin helvettiin te mua tässä enää tarvitte. Tämä on valmis biisi. Tämä ei enää mitään tarvitse, vaan sitten kohteliasti selitettiin, että tässä on ideana nyt sen, että saataisiin Mr. King itse soittamaan tähän niin kuin mukaan. Että me soitettaisiin niin kuin pohjalta niin kuin mukana ja että se olisi niin kuin meille niin kuin semmoinen. Ja sitten niin kuin tälleen, kun niin kuin ollaan vähän niin kuin sukulaisia, että kun sä nyt saatat olla niin kuin tommonen ylikummisetä, niin sitten niin kuin omistaa tämän biisin oikeastaan niin kuin Silakselle. Ja sanoin, että okei, niin että sitten sovittiin hirveästä. Siloteltiin tää sitten tie studio hirveillä dollaripinoilla. Ja, koska se oli kyllä niin kuin kallein studio sessiomies, mitä on ikinä Suomessa ollut tai mitä mä tiedän. Ja se on niin kuin Amerikan hintoihinkin, niin se on moni. Sen voi sanoa, että se on niin kuin Mannerheimin tie siloteltu dollareilla. Se oli niin kallis keikkoja, mutta sitten kun se tuli studioon ja räväytti sen biisin, niin se oli se ensin kokeili sitä puoli biisiä silleen. Niin. Ja sitten se sanoi, että tämän biisin nimi on Don't Lie to Me ja tämä menee näin. Kaksi on tähän vähän skittaa, että tulee laulu ja sitten tulee skittaa, sitten tulee laulu. Ja sitten tulee kunnolla skittaa loppuun ja sitten se oli siinä. Siellä oli se fonisti messissä Roni ja se, niin kuin, se Ron sanoi, että tuu vaan veke sieltä. Se oli jo äänittämässä meidän kanssa ja se huuti sieltä mikin kautta kengille, että tuu veke vaan, että se on siinä, että sulla on ne 4-5 ääntä, että sä väätelet niitä edestakaisin, että seuraava aatto olisi kuitenkin niin kuin ihan sama solo, mutta äänet eri järjesti. Sitten tuli ja dikkaili sitä aika niin kuin silleen, että pankaa storvia kovempaa, että jumala, oot mikä tausta ja että helvetin kova komppiryhmä, että perkele, että kova juttu. Sitten me tehtiin sille kasettiin ja sitten tapas levyyhtiön johtajattereen. Sitten mä annoin levyyhtiön puolesta, luovutin shekin sille, koska pankit oli kiinni ja se sanoi, että ihan okei. Sitten mä sanoin, että mä tuun lentokentälle vielä, niin se lensi seuraavana aamuna sitten Pariisiin ja sitten niillä oli Zürichin, niillä oli 10 päivän rundi, niin kaksi keikkaa oli vielä sitten jälkeen jäljellä. No se lähti siitä niin, että ihan niin kuin, no mä soitan tietysti skittaa ja jakolaskin. No sitten King tuli sen jälkeen, kun saatiin tietää, että se tulee Suomeen. Ja yhdellä biisillä sitten taas Haavisto Nolli soittaa Stilikaa, mutta soittaa niinku ihan lyhkäisen soolon sinne, vaan siinä on kitaraosasto. Sitten melkein kaikilla biiseillä soittaa Maija sen Paave bassoa. Sen piti, mä pyysin ensin sitä, vai oliko se jakoilla, kun sitä pyysi niinku laulamaan, mutta taustoja, mutta sitten se halusi ehdottomasti, että hän on päästävä basistiksi. Ja no sitten, että mikäs siinä, niin että mä sitten soitin Pevellekin siitä, niin että haluat sen basistiksi varmasti. Ja joo, nyt ilman muuta, niin että pitää päästä bassoa soittamaan, niin kuin mikään taustalaulaja on. Kyllä se niin lauloi sinne jotain, sitten möräytteli jotain. Niin sitten Maija sen Masa ja sen mä tiesin niin tuosta Paven bändistä, että se on kovaa, mutta sitten mulle sanottiin, sitten on tämä Marko Kainulainen, niin siitä mulle sanottiin silloin ihan alkuvaiheessa, että siinä on aika kova rumpali, että käys kuuntelee, jos on mahdollisuutta. Mä en viittinyt mitään levyjä sitten rupeaa kuuntelemaan. Mä menin tuonne Kaivopuistoon, joka nimenomaan kuuntelee sitten Markoa ja sieltä lävähti niin kauheata tavaraa, että mä ajattelin, että se on pakko saada niin joihinkin biiseihin soittamaan. Ja kysyin jätkiltä, että käykö ja samat Läntisen Tommin, sen mä sovin kanssa Ahvenistolla hurrikaaniskeikalla, että se tulee laulamaan. Mut soittajista vielä, sit on aika Hakala, no sit sanottiin toi Kainulainen, sanottiin, että no, uruissaan ja pienossaan Hillen piti tulla soittaa nämä kaikki biisit, mutta sillä oli joku toinen duuni siellä alla. Mutta sitten tuli Jarmo Savolainen, joka on Nyrjö-palkinnon saaja, eli vuoden jatsmuusikko. No sitten näistä jätkistä, jos puhutaan vielä, niin täällä on Spice Hickillä. Se on hyviä vertauksia, että täällä on niinku joku Albert King jostain Mississippin suistosta ja sitten on Eino Grönin Spice Hickillä. Se on Eino Grönin hanuristi. No tommonen allround jätkä ja se on Merja Ikkelän Broidi ja uskomaton hanuristi. Ja viulussa on sitten toi Salla Mertsalo, joka on TT:n kanssa rundailu. No Hannu Leiden Havana Blacksista, se oli mulle päivänselvyys, nyt se on saatava. Jim
Pembroke sen takia, että se osaa englantia helvetin hyvin, koska tarkoitus on, että tätä menee niin kuin muuallakin kuin Suomen markkinoille. Onhan tässä on niin kuin Albert King ja William Clark aika kovia nimiä, koska toi blues jenkeissä se on sijoittunut ihan länsirannikolle nykyään. Komean Brain Damage or Still Alive-albumin jälkeen Albert Järvinen Band keikkaili paljon, mutta kaikkea aikansa. No, Albert Järvinen Band loppui. Sen takia, että se ei toiminut ja se ei loppunut niin kuin mun määräyksestä tai sillä lailla, että nyt lopetetaan vaan yhteisestä jutusta. Ja nyt on Albert Järvinen Bronx ja entisestä Albert Järvinen bändistä ei sen enempää. Nyt on Albert Järvinen Bronx. Ja nyt toimii. Sitten, nyt soitetaan rock'n'rollia. Se oli vähän liian kevyt. Ei tuu ränttätänttää, nyt tulee rockerollia. Ränttätänttää oli siinä edellisessä bändissä. Tässä on tää Jore, Arja Ranta ja Esa Palosaari rummus. Jore laulaa, soittaa kitaraa. Esa Palosaari rummuissa, Maukko Sierra bassa. Ja sitten minä Satu soittaa sen kitaraa sitten tietysti. Ja Esa Palosaari myöskin laulaa. Laulajia on nyt sitten hienoja stemmalaulajia. Meidänkin bändissä jouduttiin etsiä sitä laulajaa vähän tuolta niin kuin korven takaa jostain, niin kuin, että onneksi sitten löytyi toi Sakkejärven pääs liippareista ilmoitti, että Perkyntissä on roudari, joka laulaa todella hyvin. Ja sitten Jore tuli kämpelle ja osoittautui erittäin loistavaksi säveltäjäksi ja musiikkimaltaan oikealaatuiseksi ja koko juttu jatkuu 100% voimakkaasti. Toi bändi niinku, no demokratia nyt on demokratiaa, mutta ja marssia, mutta nyt kaikilla on niinku sillä lailla sananvalta asioihin, että kun mitä vähemmän kokkeja, niin sen parempi soppa. Ja siltä tämä nyt vaikuttaa ainakin, kun mitä mä kävin just äsken kuuntelemassa koelevyn, niin aika voimakkaat fiilikset ja soundit kohdallaan ja oikeat jätkät ja hirveä himo vaan sinne studioon takas tekee tietenkin keikoille ensin ja kämpälle, mutta sinne studioon tekee LP:t, koska siitä maxisinglistä saa vaan semmoisen valjun kuvan, että mitä tämä bändi pystyy tekemään. Varsinkin siitä Joren biisistä, koska se on okei, niin sanotaan tuo A ja B puoli. Ja niin kuin tossakin nyt on kaksi puolta, kun se sattuu olemaan sun levy. Niin mä en haluaisi laittaa mitään biisiä oikein sille, että A puoli ja B puoli, vaan se on vaan yksi maxisingle ja sieltä saa jokainen kuunnella sit, mitä haluaa. Mut rockerol huutsi kutsi mä oon kuunnellut niin kauan ja se niin kuin menee mulla vaan silloin samalla kuin joku, joka on kuunnellut Kedonin, niin se tuntee biisin, niin se ei sillä lailla niinku tuo mitään uusia juttuja mieleen. Sitten taas tuo Joren biisi niinku tuo mulle semmosia, niinku, että helvetti, tuolla on makeet juttu. Että jos tommosen biisin tekis noin tai noin tai noin, niin se antaa niinku semmoista uutta potkua. Niin siinä mielessä niinku, ketään väheksymättä niin tässä bändissä. Koska onhan se Fenderal niinku mun ja se on periaatteessa Maukan biisi, mitä mä oon sit vähän runtannut. Näin Bronx-yhtyeen keikalla toukokuussa 1989 Albert Järvinen tuosta yhtyeen maxisinglestä, jonka A-puolelta löytyi Rick Deringerin Rock and Roll Hoochie Goo. Joo, kyllä me tehtiin siihen pari jippoa. Me polkastiin toi flangeri päälle, mitä Deringer ei tehnyt, ja sitten soitettiin se eri lailla, paremmin. Niin, siinä on enemmän tämän päivän soundit, sanottaisiko näin. Vuonna 70 tehty biisi, joka on levitetty vuonna 73 Deringerin All American Boy LP:lle, niin siitä otetut soinnut ja soundit niin on muutettu täksi päiväksi. Tässä on pakko nyt vaan kehua itteensä, koska on tyytyväinen tuloksiin. Se oli pieni kapakka, missä yli puolet jengistä oli aivan pellit kiinni ja puolet jengistä oli silleen, otti niinku kaljaa rauhallisesti ja
Sitten oli meille eka keikka, meillä oli perho siinä mahassa. Sitten me mentiin myöhään lavalle. Oli 15:11 lavalle ja... Se meni kuitenkin niin kuin sillä lailla, että kun eka keikka meni, että me oltiin niin kuin hermostuneita ja ne, jotka venttäisi sitten jotain, ne, koko keikka olisi pelkkää kedoa, niin eihän se nyt pelkkää kedoa niin voi olla. Sitten kun se kedoa tuli, niin sitten se paukahti. No kyllä, sieltä tuli sitä huutoa, mutta eihän mä tiedä, helvetti hurrikanes ollut. Ei tää mikään helppo ala ensinnäkään. Ennemmin metsäteknikoksi kuin muusikoksi. Siis tää on semmonen, ei tästä nyt mitään haluta leimata, vaan ennemmin jotain muuta kuin... Koska tää on... Kuinka stressaavaa tää on? Nyt se on pakko tehdä niinku 100% fiiliksi. Ihan vaan fiilistä. Tietysti sitä rahaa tulee, jos se fiilis on 100%. Albert Järvinen oli mukana myös kokoonpanossa Flashback Sliders. Solo LP, ennen kuin mä aloitin tekemään, niin ihan funtsasin, että mitä biisejä siihen tulee, niin siihen, mä ajattelin, että hurrikanisilta pitää olla yksi biisi, It Ain't What You Do, se on. Koska siinä on se, se on mun mielestä kaikkein napakammin sanottu. Kedon on tietysti kedon, mutta sitä mä ajattelin, ei sitä voi tehdä missään tapauksessa. Et sehän on niinku, se on semmonen niinku, antaa sen olla. Se on niinku tehty jo. Ja sitten se unohtui tuo koko juttu oikeastaan niin kuin jossain välissä. Huoleksi. Joo. Ja sitten menin katsomaan Backslidersia Natsalle. Ja... Sitten tuli joku semmoinen ihmeellinen fiilis, että tuo bändi vaikuttaa niin kuin jotenkin nyt niin kuin hurrikaneksi. Tai niin kuin ajattelin siinä radikaalia ja ihmettelin. Siinä oli niin kuin semmoinen hurrikanes, eihän se hurrikanes musa ollut eikä mitään, ei sinne päinkään, mutta joku muu juttu, joku semmoinen, niin kuin, että se esiintymistapa ja se rajuus, raakuus. Kuitenkin siellä oli niinku pehmeyttä semmoista. Kaikki elementit, siellä oli kaikki samat elementit, mitä hurrikanissa on. Ja sitten mä funtsasin niin, että vittu, noitten kanssa se pitää tehdä siitä Ain't What You Do. Ja sit mä muistin niinku tän jutun ne telpeillä. Sit kävin kysymässä jätkin takahuoneessa ton, että tuutte sitten soittaa tota LPlle It Ain't What You Do. Ja siitä se sitten jatkuu ja se on mulle ollut niinku yksi semmoinen tässä levyssä niinku semmoinen ilopointti, niin että sitä on niinku mun on ilo kuunnella hurrikanista. Niinku että sen että joku laulaa sitä niinku silloin miten mä ajattelen sitä pitäisi laulaa. Remo on hyvä laulaja ja niin edelleen, mut Marko nyt tulkitsi ne mun mielestä just niinku mä tunnen ne. Koska mä en ite laula, niin tää ryhmä tekee sen niin kuin ne tuntee, niin te ei ole sovitettu. Eikä niin kuin mietittiin, että hurrikanes soitetaan noin, että soitetaan mekin. Vaan nyt siellä ne, on me kaikki mennyt ihan luonnostaan ja luonnollisesti. Eikö siellä ei ole mitään paskaa. Ei, se on bugi. Se on bugi ja se rullaa. Ja se on siinä on tietysti niin kuin sovituksena, niin kuin, kyllähän mä tuplasin skittoja siellä originaalilevyillä. Ja nyt sitten kolme kitaristia soittaa ja sitten ne vielä tuplataan, niin sitten miksauksessa TT niin kun joutuu vähän rankkaamaan ja laskemaan jotain vekeä, niin että alemmas nyt ei tule ihan pelkkää kitaraa. Nyt on semmoinen jengi, joka oli hyvin pieniä silloin, kun hurrikaani teki 10-80. Nyt niin näki sen, että miten, ei tietenkään sitä originaalia, mutta sen fiiliksen niin kuin, sen, ja sen rajuuden ja kaikki se, mulla on ainakin semmoinen tunne niin kuin tuo kämpällä ja kun treenattu ja tuossa kun on tehty tämän levyyn, että tässä on just niitä samoja elementtejä. Onneksi tässä ei ole samoja naamoja kuin yksi. Ja tämäkin on niin kuin silleen vähän erilainen. Albert Järvisen albumi Mirror Towerhan julkaistiin vasta Järvisen kuoleman jälkeen. Näin tuosta albumista levytyksen aikaan Järvinen. Sen voi ilmoittaa nyt laulaja. Tulee olemaan Jore-Maria Ranta. Jore tulee kyllä varmaan niin kuin näissä mun kuvioissa, jos ei sillä itsellään ole mitään muita kuvioita yhtäkkiä. Niin kyllä me Joren kanssa ja... Biisen haamoni kuvaksi sun tämän hetken sielun rauhaa. Ei, se kuvaa tämän hetkistä sitä, että se on omistettu äiti maalle. Tämä on luonnonsuojelu sillä lailla. Tämä ei ole niin kuin poliittinen eikä luonnonsuojelu, mutta jos otetaan, niin sanotaan, että luonnonsuojelu. Sillä lauletaan, että
Ihmiset on niinku, ei kukaan omista maata, niinku intianit sanoo, maa on. Ja me saadaan olla täällä. Ja jos me tuhotaan tää maa, niin me ei voida olla täällä. Ja sit toiset on mustasukkaisia sit jostain pienestä pläntistään, että maa kuuluu kaikille. Se on se, minä haluan rauhaa ja harmoniaa maan päälle. Et sanotaan asioita niitä ihan miten tahansa, niin ne, ei täällä mitään demokratia, kommunismi eikä kapitalismi. Täällä on kaikki ajaa vaan niin kuin sitä, että rahat mun taskuun ja se mua vähän vituttaa. Niin kuin. Sitten on saatana luonnon rikkominen. Niin kuin. Täällä on, tuossa sanotaan, että luonnolliset tiet eivät ole vireessä. Natural ways are in tune. Mitä sä aiot tehdä nyt, kun luonto on vireessä, mutta ihmiset ei oikein ole. Ne tuhoilet on kaiken maailman happosateita sun muita tommosia. Mä oon vähän vihainen tos helpeä, mutta se voi kuulostaa jollekin romanttiselta. En mä silleen niinku raivoa sit, kun en mä oo. Sä et kuitenkaan vedä Greenpeace-maihariin päälle ja lähde julistamaan niinku tonne. Ei tässä mitään, se julistetaan tälleen tää homma. Ei tässä niinku julisteta. Laitetaan niinku tota huumoria sinne vielä, sit katsotaan, ja tää nyt oli tämmönen kokeilu. Sen mä voin sanoa sit elpeästi, että nyt tulee sit sitä kitarasoittoa, eikä pillinpiipitystä, niinku, että kun aina sanottu niin, että et ihme kitaristi, kun tekee vaan musiikkia, eikä soita sitä kitaraa, niin nyt tulee kitarasoittoa sitten. Mut kyllä tää soitto on nyt hyvin tärkeetä, ja soiton opettaminen sillä lailla, että mun tekis niinku mieli. Ei sillä lailla, että A, B, C, D, vaan opettaa semmosia ihmisiä, jotka jo soittaa, että kun aika paljon vallalla kuitenkin, siitä mä oon ihan selvä, niin että on vallalla tämmöset valtavirrat, niin että ahaa, Guns N' Roses kun tuli, niin sit saman tien tuli 10 000 Guns N' Rosesia. Mä ajattelin, että on jutun silleen, että miksei ihmiset vois painua tuonne metsään kuunnella vaikka linnun lauluun ja miettiin, että kun mä en oo Slash, jos joku kitaristi ajatteli, mä en oo Slash, niin miksi mä sit soitan Slashia? Jos mä oon Unto Turpeinen, niin mä soitan Unto Turpeista. Tai jos mä oon Antti Hulkko, niin mähän voin vaihtaa nimeni vaikka Andy McCoy, kun se rupeaa soittaa sit Andy McCoy-musaa. Ja ne löytyis niinku oma itsensä, niinku kaikki menee satana noit valtaväyliä pitkiä, valtavirtoja ja helvetin harvat niinku löytää jotain omaa. Koneet on koneita, niitä on hyvä käyttää, mutta ei niihin tarvi seota. Rehellinen musiikki on rehellistä. Tai sanotaan silleen, ihminen kun soittaa, niin siinä on. Kyllä ne on niihin, mä oon tutkinut noita syntetisaattoreita ja rumpukoneita, niin nykyään esimerkiksi viimeinen rumpukone, mitä mä tutkin, niin se oli Rolandin Rhythm, Human Rhythm Composer. Niin, siellä on niinku semmosia ihmismäisiä. Niinku ihminen esimerkiksi rumpali, niin se soittaa niinku da-da-da-da-di-di-di-di-di, niinku remu oli hirveä kiilaama, että se biisi nopeutui. Niin niillä pystyy niillä koneilla tekemään nyt, niin että on niihin koneisiin yrittänyt saada sieluun, mutta eihän niihin sieluun saanut, että kyllä ihminen on aina parempi. Mutta joissain jutuissa se on nasta laittaa se kone sinne, koska niissä on, ihminen ei saa koneen soundia. Järvisen viimeisellä albumilla Mirror Tower kuultiin myöskin instrumenttina kanteletta. Se on meidän Suomen kansan, suomalaisten, joiden pitää iloita Suomesta, niin se on meidän kansan soitin. Se on Väinämöisen, se on Kalevalas Väinämöinen, taisi tehdä se hauvelluusta, kunnes se sitten koivusta, se Visa Koivusta teki kunnon viiskielisen. Kyllä mä edelleen niin kuin kävelen niin kuin bossin puvut päällä ja niin edelleen, että en mä nyt rupea mitään näitä kansan vaatteita rupeaa, tai niinku pitää muistaa, mistä me ollaan tultu me suomalaiset. Sitä mä tarkoitan, että pitää niinku sitä metsää niinku laittaa kuntoon, että joku intiaani on sanonut, että valkoinen mies on viisas sen sähkön kanssa, mutta mitä sitten tehdään, kun sähkö loppuu? Sekä Albert Järvinen että Kisse Häkkinen levyttivät laulun I Love You Anyway. Levy löytyi alkujaan Kisse Häkkisen soloalbumilta, jolla kitaroita soitti Järvinen. Viimeisellä Mirror Tower-albumilla tuosta samaisesta I Love You Anywaystä kuultiin instrumentaaliversio. Toi I Love You Anyway on Kissen viimeisellä solo-LP:llä mun sävellys.
Eikö mun sävellys, kun mun, mä olin soittamassa mukaan, tää Viola Ahti on säveltänyt tonne. Mutta toi instrumentaaliversio silleen, että siitä ja... Mä halusin tehdä sen uudestaan, koska sitä Kissen LP:t myytiin aika vähän, mutta mä en halunnut niitä sanoja, koska ne sanat oli Kissen juttu. Tää on kaikille. Se tos pitäis tos anyways olla sulut, ne tai Love joka tapauksessa. Se on kaikille paskanaamoillekin.